Terve, terve, täällä on Stammy, tää on Stammy Show Play. Pelinä on kaikkien kunnon ihmisten rakastaman Pääskompani 2. Mappina Oasis ja pelimuotona Conquest. Tässä heti alkuun niin mun taktiikkana on lähteä tonne vastustajan päätyy niin sanotusti aiheuttaa siellä vähän meihemiä ja saada suojattua silleen, että omat sais käpättyä noi muut liput, ainakin noin kaksi ekaa. Ehkä myös tän C. Siihen heti pientä peiliä, eli Xboxin kuide pomppas päälle, kun vähän liikaa innostui. Täytyy sanoa, että tässä pelin alku heti, niin tulee kyllä ehkä matsin kovimmat highlightit. Et tässä käy kauhea munkki, siinä näitte jo, että tuli double kill tuolta RPG:llä. Sain ammuttua sen vihollisen auton. Niin tietysti saattaa käydä, kun rynnii tänne. Sitten näin. Eli toinen samanmoinen heti perään, ihan käsittämätöntä, mikä munkki käy. Ja joulukuu jatkuu. Jouluaatto on koittanut. Koska näin. Kaverit seisoi sisään lipulla ja vähän huono tuuri kävi, kun haulikko mies pääsi selkään. Niin ja tässä näette. Naattii sinne ja mitä käykö. Joo. Ei ollut mun naatti, mistä toi räjähti, enkä oikeastaan kai se niistä miinoista, mitä se oma siihen laittiin. Tuolta yläkulmasta ei kyllä näkynyt, mikä sen tappoi, mutta niin. Tässä videossa mä tuun teille oikeastaan näyttämään tämän mun setupin voiman niin sanotusti. Eli tässä pelataan USAS automaatti haulikolla ja siihen on otettu se spekki, että saa noin 12 kutia, eli tavallaan tupla lippo. Mun mielestä nämä automaattihaulikot, niin ilman sitä spekkiä, niin ne on aika huonoja, mutta sen spekin kanssa niin nämä on ihan niinku älyttömiä tuhokoneita. Et tappaa kyllä pitemmällekin matkaa, niin kuin tossa huomasitte, kunhan vaan spreijaa tarpeeksi. Tai ei se ole spreijaamista tällä, mutta siis upottaa niitä hauleja vaan sinne niin helvetisti, niin kyllä ne jätkät putoaa pidemmältäkin matkalta. Sehän ei onnistu, jos se lipas loppuu kesken. Sii vähän hardcore pelaaja. Tai siis HC Pelimodon ystäville oli hieno pätkä siinä, että tässä normin puolella niin voi ihan rauhassa suolata, vaikka oma on olisi siinä tiellä, mutta ei anneta sen häiri. Niin, tämän haulikon lisäksi mä sitten pelaan tässä Engineerillä ihan sen takia, että saan sitä monipuolisuutta ton singon muodossa, eli ajoneuvo vastaan pystyy sitten taistelemaan samoin suojautuneet vihollisia vastaan, mitkä tässä taloissa tai muualla. Se tukee mun mielestä hyvin tätä haulikkoa. Tykkään pelata Engineer-haulikko-yhdistelmällä. Olisi taas sen automaattihaulikko tai sit pumppuhaulikko. Mulla olisi passilla joku. No platinatähti vissiin löytyy sillä. Ja nekin on suurin osa tullut Engineerin kanssa. Spassiin pelaa tässä. Tää Oasiskin on tämmönen siinä tulee vissiin eka ihan lopullinen kuolema. Joku 8-levelinen sniper ihan. Kyllä hyvän shotin otti, ei siinä mitään. Niin, että mä en muista mitä mun piti sanoa. Niin, että Oasiskin on tietysti tämmönen aika tiivis mappe, että haulikko toimii tasan hyvin, mutta USA silloin kyllä pärjää jopa vähän isommissa mapeissa. Et siinä on kuitenkin sitä kantomatkaa jopa ilman slugeja. En tykkää hirveästi slugeja käyttää. Mutta kyllähän hyvä haulikko pelaaja pärjää
pärjää melkein mistä tahansa mapissa haulikolla, että se on vaan siitä kiinni, että miten liikkuu ja et osaa valita ne paikat, jossa menee. Tietysti aina ei pysty valitsemaan ja silloin saattaa sitten mennä päin persettä. Sitten pelissä, niin tää on aika tukevasti ollut meidän joukkueen hallus tähän asti. Et meillä on ollut kaksi lippua hallus, vihollisella on jäänyt toi C, eli tässä just huomataan sen aloituksen. Se aloitus on tosi tärkeä, että siinä kun mä menin sinne C:lle häiritsemään, niin siinä oli just tarkoituksena, että omat sais sit käpättyä tän B:n ja A:n. Ja kun tääkin on tämmönen lineaarinen mappi, että liput on linjassa ja vaikka tuolla on tota tilaa koukata tuolta meidän päästä katsottuna oikealta, niin harva sitä kuitenkaan käyttää. Et porukat juoksee tätä samaa linjaa tässä, niin se, että saa nää kaksi lippua pelin alussa haltuun, niin sit jos on tasaiset joukkueet tai sun joukkue vähän parempi, niin saa helpon voiton yleensä. Tässä tulee toinen kuolema, kun jätkä oli lataus kesken ja sit jätkä juoksi tuot savun läpi tyylikkäästi ja yritin siihen vaihtaa usasiin, mutta en ihan ehtinyt. Itse asiassa toi Saiga jätkä, se oli tässä pieni spoileri, hän oli vastaajoukkueen paras pelaaja. Munkin ei tainnut Nemesis-pinniä tulla, mutta tappoi mut kyllä useamman kerran. Et tässä oli niinku automaattihaulikko vasta automaattihaulikko. Tai tää USA sovisi automaatti ja toi Saiga on sit puoliautomaatti vai miten ne menee? No en tiedä. En ole mikään ase-ekspertti. Tästä tulee hieno. Niin. Bäfä on räjähtävä peli. Savua ja tulta on ilmassa, silloinhan meininki on kohdillaan. Huomasin, että B:tä viedään, yritin lähteä sinne ja siellä taas tää Saiga-jätkä. Näinhän se usein käy, kun lähtee tietä yli. Meidän medikki menee onneksi kostamaan mun puolesta. Siitä alkaa räiskimään. Siihen päättyy. Kannattaa seurata tätä samaa medikkiä tässä pelin kuluessa. Mä vissin kolme kertaa. Mun pitää just spawnata hänen luokseni. Hän kuolee joka kerta se just kun mun pitää spawnata. Sinne heitin naatti, mistä jäi se oli, ja sieltä kuuluskin huuto. Noi huudothan usein paljastaa, että vihollisia on. Tai päfätellä, et tietää, että niinku se. Eli ohjelmoitus silleen, että kun granaatti tulee sen lähelle, niin sit se jätkä huutaa. Mutta naatti lähellä, sehän usein on niinku huono asia, että se paljastaa sun olinpaikkas. Ja sillä saa hyvin tiedetty, että on joku talo, jossa heität sinne naatin, niin sitten jos huuto kuuluu, niin sä tiedät, että siellä on vihollinen. Tämmösiä kaikkia kannattaa käyttää hyödyksi. Tämä video loppuu tähän. Tästä tulee toinen osa joskus. Joo, kiitti moi.